Metsästyskoira on varmasti ollut aina tärkein ystävä metsästäjä. Luulen, että olemme olleet aina kiinnostuneita koirista ja tunnemme vetoa koiriin, koska ne ovat estottomia olentoja, joita mekin voisimme olla, jos emme tietäisi kaikkea ja osaisi murehtia. He taistelevat kunniasta ensimmäisestä haasteesta lähtien. He rakastavat ilman moraalisia rajoituksia, eivätkä kaikista heidän vaistoistaan huolimatta, näytä koskaan tietävän kuolemasta. Koska ovat niin mutkattomia ja aitoja, tarvitsevat koiramme meitä murehtimaan heidän puolesta. Täydellinen elämä metsästyskoiran kanssa on kuin täydellinen syksy. Hieno pakkasaamu tai kaunis iltarusko kaukana pohjoisen taivaan alla. Ainoa häiritsevä seikka on se, että tiedät sen alkavan, mutta samalla myös tiedostat, että kaikki loppuu aikana. Metsästyskoira ja sen aika on kuin lahja, vaikka se myös vie sen mukanaan.